Nonni, morro morro. Se on Pepsus. Mitä? Elikkä joo, me paljastettiin jo kasvot. Toi paljasti. Mä paljastin. Hei, siinä näkyy Pepsun kuluu. Ei näkyy. Au! Noniin. Tuuppa sää hintti paljastaa mun kasvot. Tule nyt jumalauta! Helari! Sormi vittu sitä ei okay. Joo, moro. Joo, tervetuloa! No ei. No niin, tervetuloa siis oikeasti V-logiin. Tässä oli tämmönen alkujuttu. Niinpä. Tervetuloa. Terve. No. Tuloa meidän V-logiin. Niin, ja me paljastettiin jo kasvot. Ei näe kasvoja. Niin huono kuvalaatu. Ei helvetti. Noniin. Siinä on minun putis. Niin, miksi se karkas? Ui, se karkas. Ai! Sootanon vittu. Kattokaa, kun mä Meidän vasempaan jalkaan. joka ei ole vissinkään näki, en ole varma. Katsokaa tätä. Ja! Vittu se ei lentää. Aika hyvin. Ja! Oi! Blokkasin sen! Hai! Ja. Tästä tuli pitempi video. Ui! Ja kun jos te Tässä on ilmoitus, että meille tulee... ehkä, kunhan neuvotte meille, mitä striimataan. Laittakaa kommentteihin, miten striimataan. Tai se osoite, mistä voi striimata ja mitä se kuvata. Niin. Tai sitten tai oikeastaan me tehdään semmonen peliesittely tälle meidän kanavalle. Ja tulkaas toki, tai ette se pääse katsomaan, mutta katsokaa toki se video. Se kestää... 6 tuntia. Niin, 6 tuntia. vissiin. Tai en tiedä. Ehkä 4-5 tuntia. Se on semmonen striimi tälle meidän YouTube-kanavalle. Mä en koska mä ei osata striimata. Ja myös osoite, mistä voi Suomen kotikanavalle lähettää videoita. Meillä tulisi vähän vavit zombieta ja... Niin. Tai Ja. kaikkea sellaista sniper... Nähdäänpäs kohta. Triksat monta tee. Niin. Nähdäänpä kohta. Joo, elikkäs, niin mä puhun tässä yksiksen vähän aikaa. PP, jos se tekee siellä salaisuuksia. Niin. No ei. Ai! Miksi multa sanoi? Miksi sä laittanut tuohon A? Voi vittu. Zombie. Miksi sä paljastit? En tiedä zombiesta. Elikkä siitä tulevasta esittelystä, tai siitä meidän tulevasta kauhupelailusta. Niin, tuli asia. Niin, mutta kohta näette hienoja. Pausi. Moro. Moi. Siellä hän kirjoittelee salaisuuksia. Zoomataanpas. Sinä. Ja mun persitte. Hätänä huono. Copyright! Ei se ollut hieno. Joo. Mitäs me nyt tämä aika tehtäis? Mä en tiedä. Mä en tiedä. Eipä helvetissä. Ottakaa pieni hetki. Välillä ei omaa. Na. En check seksikäs kalenteri. Se on meidän omassa muodossa. Toivottavasti tulee Kalenteri. Toivottavasti tulee tilaajia. Tuolla ansiosta.
On niitä muitakin. Ootapa, mä näytän teille muutama. Kaikki. Aika. Pepsi tuolla jo. On vähän kiihkunut. Siinä kesäkuun mimmi. Joo. Eli tommonen kalenteri. PP 101 kuvaa kohta lisää. Siitä kalenterista. Meidän. Hei, kuulemma. Oota, onko se? Joo, joulukuu. Mä haluan näyttää teille joulukuu. Joo, siinä on vähän mimmiä teille katsojat. Jos ootte poikia, mutta jos tyttöjä, se on eri asia. Tommosta. Joulukuussa. Nähdään kohta. Noin, nyt on PP101 kuvailemassa. Vähän se Mimmenä. Eli syyskuu. Nyt toi PP100 jo tuolla vähän valuttelee. Lattiat on ihan märät. Kattokaa ton tissejä. Eikö se oo seksikkiä? Tossa toi ihan niinku Krista Kosonen. Kumminkin Krista Kosonen tossa. Aika seksikäs. Tossa on teille seksikäs kapteenalainen. Eikö kuusi ole? Kesäkuussa. Eikö kapteenalainen? Länkkäri. Heinäkuussa on seksikäs. Länkkäri kanssa. Elokuu. Ei vittu, tää on seksikäs. Elokuu. Joo, tosiaan. Ottakas. Joo, elikkä Nazi Zombies Ja Call of Duty MV1. MV1. Mä tein tän Nazi. Niin, ja mä tein Eikö se tuolla. ole hieno? Laittakaa kommentteihin, jos on paskoja, mutta menkää painttiin ja piirtäkää itse oma. Ja Call laittakaa of se YouTube. Duty MV1. Tommosta tehtiin. Mutta hieno. Eikö se ole seksikäs? Joo, laitetaan valottakaa. Joo, Tuleeko se tota paskavaloa nyt? se on ne päällä. Ei se valaisi. Elikkä zombie. Vähän paremmin se. Elikkä Nazi Zombie. Call of Duty MV1. Kiitoksia teille. Hei, mitä mimmeä tuolla vielä oli? Kato se elokuu. Tää elokuu. Oliko se ennen marraskuuta? Joo, se on. Elokuu on seksikäs. Eikö oo? En ole vielä kerännyt kahta. Siinä on teille katsojat. Vähän lihaksikasta mimmiä. Toi on melkein paras. Toi mikä kuu on tällä. Maaliskuu 2013. Mennään ehkä Assembly Winter 2013 kesä. Ehkä mennään, pitää Niin, katsoa. Me ollaan vähän väkirilty. Vai sanonks mä? Joo. Vähän väkerelty Legoista kaikkia aseita. Kaikki on mennyt aika perseelle. Ei ole mikään näyttänyt oikealta aseelta. Ei kai se niin paljon haittaa. Ainakaan meitä. En tiedä. Aika varmasti se haittaa teitä. Niin. No, ei se mitään. Mä leikin tuolilla. 9 minuuttia on kuvattu. Pisin vlog ikinä. Joten kiitoksia kun katsotte. Ja se on moro. No ei, tilatkaa ja tykätkää ja kommentoikaa. Hei, vois tästä ehkä tulla 20 minuuttia, vai pystyt sä kuvaa enempää? En mä jaksa kuvata niin kauan. Mutta Moro! en mä vielä sano moro, mutta kommentoikaa, peli-ideot antakaas. Pepsi ja PP. Eihän tää näytä M4 Aikkiselle. Eihän. Ei. Eli. Joten Mitäs näyttää? minä olen PP. Ja minä 101. Joten moro.